Hyvää huomenta. Nytten on 17. päivä joulukuuta, lauantai-päivä, ja mä ajattelin, että mä voisin taas vähän kuvailla tänään. Tänään olisi tarkoitus mennä joulukuusi metsään, eli etsimään joulukuusta mun sedän metsästä. Mä saan taas joulukuusen. Se on hyvä joululahja, että mä saan hakea hänen metsästään joulukuusen. Mulla on edelleenkin vähän kipeä olo. Onko nyt 2 päivää ollut, että ei ollut kuumetta, että viikon verran oli kuumetta suunnilleen, mutta yskä on edelleen ihan hirveä. Mutta joo, mä ajattelin, että mä kuvailen vähän sen nyt ainakin tänään. Katsotaan, kuvaanko vielä huomennakin sitten jotakin touhuja tältä viikonlopulta. Tervetuloa mukaan taas! Lähdössä nytten mummulle. Jussi haki jo auton tohon oveen eteen valmiiksi. Mun pitäisi mennä kanssa. Kello on 11:30. Me ajateltiin, että mennään ulkoilemaan vähän koirien kanssa siihen pihaan. Ja sitten yhden maissa pitäisi mun vanhempien tulla sinne myöskin ja mennään sitten sinne kuusimettälle. Mutta mä en ehkä jaksa ottaa tätä kameraa mukaan, vaan mä kuvailen sitten puhelimella siellä. Mut joo, me lähdetään nyt sinne mummulle. Täällä on ihan sairaan nättiä kyllä, kun aurinko paistaa vaan. Ovi on lukossa. Nyt mennään. Älä lähde kauas, tuu tänne päin, Luna. Luna, tuu tänne päin, tuu. Jussi meni putsaa vissiin lumia täältä asuntovaunun päältä. Niin. Voi pikku Luna. Mennään tänne, Luna. Kattoo, mennään. Joo, ja tipsukin tulee. Voi teitiä. Niin upean näköistä kyllä. Täällä voisi varmaan jo hiihtää. Römpuoksen lumikuono, onko ihanaa, kun on lunta? On. Mä otin muutamia valokuvia, kun Jussi heitteli Roomeolle lunta, niin tuli hienoja kuvia. Menipä se epäselväksi äsken. Niin hienon näköistä kyllä. Täytyy lähteä katsomaan tonne, mihin ne menee. Pitääkö mennä tipsu sisälle, onko kylmä? Eikö oo? Mennäänkö sisälle? Mennäänkö? Joo, sisälle! Kuka menee sisälle? Kiepu vähän! Sisälle! Noin, mennään sisälle. Mennään vaan! Nyt me ollaan saavuttu joulukuusia tutkimaan. Katsoa, löydetäänkö joku hyvä. On siellä paljon pikkukuusia, ainakin täältä välistä saisi napata kuulemma. Niin kaunis toi taivaanranta, en kestä. Katsotaan, kaadunko mä tänne heti. Apua, kun mä yritän kuvata samalla.
Ei muuta kuin perään. Ei ihme, jos ennen on ollut kaikki tietkin mutkikkaita, kun nääkin menee näin mutkitelle. Niin paljon lunta noissa kuusissa, että on vaikea kyllä katsoa, mikä on hyvä. Ei se auta varmaan kuin vähän ravistella näitä lumia täältä, että näkee jotakin. No niin, kaikki hukkuja johonkin. Mihinkähän ne meni? Tuolta päin kuuluu ääni. Mistä mä pääsen sinne? Pitääkö mun kiertää täältä? Nää on ehkä vähän liian pieniä. Meillä on kuitenkin niin korkea se pirtti, että sinne saa aika korkean laittaa. Mun mielestä tässäkin olisi yksi ihan hyvä. Siinä ainakin leveät oksat. Ihan kuin olisi jossakin Lapissa, kun on niin paljon lunta noissa puissa. Hienon näköistä. Niin paljon lunta. On kyllä niin hienon näköisiä, kun niissä on ihan hirveästi vaan lunta. Haluatko sä möhkiä edellä? Mä voin kuvata sua. Oh, melkein kaaduin. Jotain ne huusi, että tulkaas kattoon. Niin... Oh, meinaa tipahtaa koko ajan tää puhelin kädestä. Yritetään päästä. Kun niin liukasta. Hoplaa, hoplaa. Nyt löytyi hyvä kuusi. Iskä pääsi sahaamaan. Aika korkea, mutta tuheelat ainakin. Katsotaan, jäädäänkö alle, kun se siitä lähtee kaatuu. Jäi siihen nojalle. Eletään säästöaikoja. Kukahan sen kantaa? Mulla on onneksi vaan tää kuvaustehtävä. Oh, mun meni niskaan lunta. Tosta se putos niskaan. Niin nätti toi auringonlasku. Tasan 3 kelloa ja nyt jo laski aurinko tolle. Upeen näköistä. Meidän kuusi on kuulemma jossakin täällä. Tien varressa, mihin noi veti sen. Tossahan se on, mä en vaan nähnyt sitä heti. Mihinkä se Jussi hävisi jo? Tässä on meidän kuusi. Iskä meni kääntään auton, niin otetaan se peräkärry sitten. Olisiko se mummulla hyvä tää kuusi? Siellä Annika jänikselle toi pieni kuusi. Ja sitten meille ja mummulle. Iskä ehdotti, että jos toi vietäis mummulaan sulaan sinne saunalle tai sinne vähäsen. Mummula on saavuttu ja nyt pitäisi noi viedä johonkin tonne sulamaan ilmeisesti. Laitatteko te siitä sen? Suoraan saunalle. Kätevää. Romeo! No tultiin takaisin, ei oltu kauaa. Siellä menee kuuset suojaa. Toi istutettiin tohon pystyyn lumihankeen. Tipsuliini! Ja rampuliini! Mummulla on hieno ulkokuusi tuolla myös. Mä taidan kylmennä kohta sisälle.
Lähdetään kotiin päin. Uii. Täällä alkoi sataa lunta vissiin vähän se. No niin, päästiin kotiin. Kello on vartti yli 4. Täytyy alkaa lämmittää pesiä taas, koska täällä on 17,5 astetta vaan sisällä, eli aika viileä olosta. Niin ei muuta kuin pesiin valkeeta. Joo, ja noin jouluvalot pitäisi myös sytytellä kynttelikät ikkunoihin. Joulukuusi jäi tosiaan sinne mummun ulkosaunalle sulaan. Sinne laittiin vähän puita pesään, niin se sulaa siellä. Ja katsotaan, jos huomenna sitten tuotaisi se tänne meille. Ja pääsisi koristelemaan. Mä odotan jo innolla. Siellä meni mummulla tosiaan vähän aikaa. Ellu oli tehnyt siellä ruokaa ja juotiin kahvia siinä ennen kuusimettään menoa sit vielä ja sen jälkeen ja kaiken näköistä, niin siellä meni aikaa paljon. Mutta ainakin löytyi se joulukuusi, se on pääasia. Nyt mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi tehdä. Mulla on niin paljon kaikkia siivausjuttuja, mitä pitäisi tehdä ja kutoa pitäisi ja kaikkea. Ja että olisi yksi video editoitavaksi ja kouluhommia ja kaikkea. En tiedä, mitä tekisin. Lähdetäänkö me Romeo käymään ulkona iltakävelyllä? Mihinkään se nyt lähti? Patu on mennyt tähän mun villapaidan päälle. Mä ajattelin, siinä on varmaan lämmin olla villapaidan päällä. Romppu, eikö me lähdetä ulos? Ai, kun sä sulle ja luun, voi rakas. Me ollaan tuossa katteltu vaan jouluelokuvaa. Sitten mä vähän koneelta kattelin juttuja. Ja kudoin vähän sitä villasukkaa ja semmoista. Kello on nyt 8. Mä ajattelin, että mä lähden nyt käymään rompunkaa pienen kävelyn. Sitten ehtii vielä hetken aikaa olla tässä rauhassa. Ja sitten voisi vielä romppu käydä tuossa pihassa ennen kuin mennään nukkumaan. Lähdetkö sä meidän kanssa kävelylle? Katsotaan. Joo. Nyt mennään käymään kävelyllä. Joo! En mä löydä sitä. Me saatiin Jussikin mukaan kävelylle. Jee! Täällä on valot luistelukentällä. En tiedä, onko se jo valmis tai jäädytetty jo, luultavasti. Kävely käyty ja kotiin selvitty. No niin, me tultiin äsken justiinsa iltakävelyltä ulkoa. Posket on ihan punaisena. Siellä kävi aika kova tuuli, mutta pakkanen on laskenut. Että päivällä oli vielä -15, niin nyt ei ole enää kuin -3 suunnilleen. Mutta mä ajattelin, että mä päätän nyt tämän videon tähän. Ja mahdollisesti sitten kuvaisin uutta videoa, kun se kuusi tuodaan meille. Ja koristellaan ja muuta. Niin mä voisin tehdä siitä uuden videon sitten. Koska tässä on kuitenkin aika paljon nyt tänään jo tapahtunut, niin ettei tule liian pitkä video sitten. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä. Laita taas peukkuja, jos tykkäsit. Ja kerro kommenteissa, että onko teillä jo joulukuusi. Ja onko muovinen vai ihan aito joulukuusi. Ja muista myös tilata mun kanava. Kiitos kun katsoit. Me nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moi moi!